Tervetuloa myytin kertojiin. Koska olen tekemässä verkkosivua, joka tulee toimimaan suomalaisille kaiken kattavana ilmastotietopakettina, minulla on kaksi mielestäni erittäin tärkeää ilmastoaiheista kysymystä, joihin kaipaan asiantuntijoiden vastauksia. Nämä vastaukset tulevat olemaan perusta ilmastotodellisuus.fi-verkkosivuille ilmestyvälle aihetta käsittelevälle osiolle. Kysymys numero 1. Mikä on maapallon optimaalinen keskilämpötila, mistä kasvikunta, eläinkunta ja ihmiskunta hyötyy eniten? Haluaisin, että vastaus sisältää lämpötila-arvion lisäksi perustelun miksi ja sen lisäksi viitteitä tutkimuksiin, mikäli niitä on. Kysymys numero 2. Mikä on maapallon ilmakehän optimaalinen hiilidioksidipitoisuus, mistä kasvikunta, eläinkunta ja ihmiskunta hyötyy eniten? Myös tämän vastauksen toivon täyttävän edellä mainitut kriteerit. Tämän videon kuvauskentästä löydätte osoitteen, mihin vastauksia voi lähettää. Vastauksissa tulisi myös mielellään olla koulutustausta tai tämänhetkinen virka, jotta tiedän, mistä asemasta vastaus saapuu. Toivon, että te, jotka videon katsotte, jaatte sitä eteenpäin, jotta se jossain vaiheessa löytää tiensä asiantuntijoiden näytölle. Tulen tekemään tälle lyhyelle kyselyvideolle jatko-osan, missä esitän koonnin vastauksista. Loppujen lopuksi niistä ilmestyy faktinen osuus ilmastotodellisuus.fi-sivulle. Kiitos kaunis katsojille. Me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.